Genesis yhtye, joka suomalaisen metallimusiikin perinteitä kunnioittain niittää kovasti mainetta maailmalla. Tervetuloa Mitja Harvilahti ja Ville Sorvali. Kiitos paljon. Kiitos, kiitos. Hei, palataan tähän maailmanvalotukseen hetken kuluttua, mutta nyt täytyy ensin tämä musiikkigenre selvittää. Siis tätä on kuvattu pakanalliseksi folk- ja viikinkimetalliksi, jossa on viitteitä 70-luvun proge. Ville, miten tämmöinen genreen yhteen sulautuminen oikein tapahtui? Aikamoinen genremääritelmä kyllä toi. Mä varastin vähän Wikipedia. No siis alun perinhän me ruvettiin vaan tekemään metallimusiikkia miettimättä sen enempää, että mihin genreen se mahdollisesti sijoittuu. Proge-vaikutteet on tullut siinä matkan varrella ja nyt ne on ehkä jotenkin kuultavissakin, mutta en mä silti menisi sanomaan, että me mitään progea ollaan varsinaisesti. No sano nyt näille, jotka ei ihan osaa hahmottaa, että mitä tarkoittaa pakanametalli tai viikinkimetalli? Siis pakanametalli, eli siis ammennetaan pakanallisista traditioista ja yhteydestä luontoon ja kaikista tämmöisistä asioista. Myytit on tosi tärkeitä ja eihän se liity musiikkiin mitenkään tuommoinen niin kuin sana pakana. Sen takia se onkin hyvä nimike, että voidaan tehdä mitä tahansa musiikkia sen alla. No, te olette olleet vuodessa 95 koossa ja nyt tuli kuudes levy. Aika synkkä sellainen, on siirrytty vähän näistä historiallisista meiningeistä. Köylyjärven jäällä käytiin siellä alkutaipaleella ja nyt on siis maailmanloppu tullut. Jo, mistä Mitja tulee tämä inspiraatio näin lohduttomaan musiikkiin? No se on kiinnostava teema, koska se on niinku vahva teema, jota voi käsittää monella tavalla. Meidän edellinen levyhän käsitteli jo samaa teemaa sekä niinku yleismaailmallisesti että hyvinkin niinku henkilökohtaisesta perspektiivistä myöskin. Ja sitten ruvettiin miettimään uuden levyn suhteen, että mihin suuntaan lähdettäisiin. Ja tajuttiin, että siinä on niin hyvä jatko vielä olemassa silleen, että ei haluttu luopua siitä, päästää irti siitä konseptista, joten tajuttiin, että oikeastaan parasta, mitä voidaan tehdä, on jatkaa sitä vielä tämänkin levyn kohdalla pidemmälle. Ja siihen liittyy niin paljon metaforiaa ja muuta, sitä voi käsittää niin kuin sekä nykyisyydessä, mitä täällä tapahtuu maailmassa tällä hetkellä, että tuollaisella muullakin tasolla. Että ehkä se nyt on kuluttu sen tien loppuun sen teeman osalta. Ei ole, niin sitten tulee uuden alku. Mutta hei, uutisissa tänään kerrottiin muun muassa, että eläinlajien kuudes maailman tuho on nyt käsillä enää. Niin onko tämä vähän tämmöistä niin sidekaistia, että maailma on loppu ja Afrikka räjähtää? Ja niin siis onhan siinä tietysti inspiraation lähteenä, kun maailmanlopusta puhutaan, se, että mitä tällä hetkellä tapahtuu just esimerkiksi Pohjois-Afrikassa, niin kai se maailma loppuu pikkuhiljaa jollain tapaa. Ja tässä on nyt vaan visioitu tällä levyllä sitä, että mitä mahdollisesti tapahtuu sen jälkeen, kun maailma on loppu. No hei, toi näyte osoitti, että teidän musiikki, vaikka se on synkkää ja sanotukset, johon päästään vähän myöhemmin, on tosi synkkää, niin siis toihan on ihan mielettömän kaunista musiikkia. Miten tämmöinen niin kuin ristiriita saadaan samaan pakettiin? Mun mielestä oikeastaan aika helposti, tai ristiriidat musiikissa taiteessa on kaikkein tärkeimpiä. Tai se, miten tehdään, ylipäänsä melkein missä tahansa kiinnostavaa on isot kontrastit. Ja meillä on tosi paljon vaikutteita ja elementtejä musiikissa, sekä niin kuin kansanmusiikkia että tosi raskasta metallia, niin niiden oikealla tavalla yhdistäminen niin tukee toisiaan oikeastaan. Mm. Ja siinä saa luotu aika isoja asioita periaatteessa, koska siinä on niin paljon tilaa hengittää siinä musiikissa. No siis todella isoja asioita, koska teidän kappaleita ei melkein voi kutsua kappaleiksi tai biiseiksi, vaan enemmän teoksiksi ehkä, koska nehän on siis uudella levyllä taisi olla, pisin oli yli 16 minuuttia. Joo, joskus 2003 kolmannen levyn jälkeen siirryttiin kappaleista teoksiin ihan selkeästi. Että minkä takia? No bändi kehittyi siihen suuntaan, että oli helpompi kirjoittaa pitkiä eeppisiä rakenteita ja kappaleita ja se oli vaan luonnollista kehitystä. Eli ajatusmaailma ei mahdu semmoiseen pienempään pakettiin, Ville? Ei. Siis mua on aina kiehtonut ihan lapsesta asti kokonaisuudet enemmän kuin kappaleet. Että mä oon, niin kauan kuin mä muistan, niin mä oon fanittanut 70-luvun konseptilevyjä. Ja siellä on vähän tämmöisiä pidempiä kipaleita. Pidempi teoksia, jotka kaikki nivoutuu vielä toisiinsa. Mm. Mun mielestä mä oon sitä koulukuntaa, jonka mielestä levy pitää kuunnella aina alusta loppuun. Et
välttämättä yksittäisillä kappaleilla ei ole niinkään väliä. Niin siis tämä teidän musiikkihan on, tai siis tämä on henkilökohtainen mielipiteeni, on hyvin niin kuin vahvasti kuuntelumusiikkia sillä tavalla, että se ei niin kuin taivu taustamusiikiksi, vaan keskittymismusiikkia. Joo, nimenomaan. Ja se, että yrittää kuunnella tätä autossa, varsinkin tutustua siihen musiikkiin, niin se ei tarjoa mitään, eikä semmoinen tiskauksen ohella. Koska usein, no sekä bändin jäsenenä että monet yleisöstä sanoo, että levyt aukeaa vasta monen kuuntelun jälkeen, ennen kuin rupeaa löytämään niitä asioita. Ja tavallaan pitää kasvaa kiinni niihin kappaleisiin itsekin, koska ne ei välttämättä, niitä on vaikea hahmottaa kerralla, ekalla kuuntelulla, tai 15 minuutin järkälettä, niin sehän menee ihan toista korvasta ulos suunnilleen, jos se useamman kuuntelun jälkeen sitä oppii ymmärtämään sitä kokonaisuutta paremmin. Mm. Et kyllä se tietysti kaipaa myös kärsivällisyyttä kuuntelijalta. Ja musiikin kulutustapa pitää olla vähän erilainen kuin se, että kuuntelee vaan lyhyitä pop-kappaleita taustamusiikkina. No kuunnellaan lisää musiikkia. Keskitytään hetkeksi. Studiotyöskentelyssä ja Mitjan koostamana Ylelläkin olet joskus kameran takana häärinyt, mutta Ville, mä oon antanut itselleni ymmärtää, että sä vedit noit sun lauluosuuksia jossain metsämökissä ja taisi olla jotain semmoista vähän reippaapaa juomaa mukana. Onko tää niinku normaali tämmönen työskentelyprosessi? Ei se normaali. Se juomapuoli on toki ihan normaalia, mutta siis nyt tällä kertaa päätettiin, että mennään metsään tekemään nämä laulut. Minkä takia metsään pitää mennä? Onko se inspiraatio, joka tulee sieltä? Inspiraatiojuttu, joo. Ehkä kaikkein tärkeimpänä on se, että kun pitää tauon, niin pääsee kävelemään metsään, eikä tarvitse mennä polttamaan tupakkaa jonnekin teollisuusalueen syrjäkujalle. Et siinä on kyllä ihan eri fiilis siihen hommaan. Se on ihan hyvä peruste. Hei, tässä on mainostettu monesti sitä, että teissä erikoista on sitä, että te menestytte tosi hyvin maailmalla, vaikka laulatte suomeksi. Mitä tämä on mahdollista? Mitä te olette tämän tehneet? Mun mielestä sitä ei pidä nimenomaan tehdä mitenkään, että se tapahtuu, jos se on tapahtuvakseen. Et yleensä löysi bändi kyllä jo mun mielestä ekan levy aikana. Joo. Huomasi, että suurin osa palautteista rupesi tulemaan ulkomailta. Ja me ei olla mitenkään ikinä viety bändiä mihinkään millään tasolla. Et se, että yleisö on löytänyt sen, niin on tapahtunut muita kanavia kautta. Ja onhan meidän levyä on myyty ulkomailla aina, mutta semmoinen niin kuin vieminen ja musiikin esille tuominen ei ole oikeastaan ollut ikinä meidän lähtökohta millään tavalla, että me ollaan vaan keskittynyt tekemään musiikkia. Mutta sitten yleisö on löytänyt sen ja ollut kiinnostunut suomalaista kulttuurista, suomalaista musiikista ja kielestä myöskin. Ja sen on huomannut keikoilla. Esimerkiksi eka kertaa kun käytiin Unkarissa ja Unkarissa huomattiin, että yleisö laulu mukana ja semmoinen Suomi-buumi oli helposti nähtävissä, mikä jatkuu edelleen ja on viimeisen 10 vuotta ollut ilmoilla kyllä. No, laulaako ne oikein vai tuleeko sieltä tämmöiset väärin kuullut sanat? Sitähän ei oikein siinä kuule, kun itse möykkää siinä lavalla. Meillä pitää olla joku makoja siellä yleisön keskuudessa. Ei, meni väärin. Vähän veikkasin, että ne ei laula oikeita sanoja, mutta kuitenkin ne yrittävät. Unkarissa ne osaa, mutta Amerikassa oli semmoista epämääräistä mölinää, mitä siellä kuuluu. Siellä tämä kielten opiskelu on ehkä vähän enemmän vaiheessa. No, nyt te lähdette kiertämään Eurooppaa Pagan Fest-festivaalin mukana. Kertokaa vähän lyhyesti, mistä tässä on kysymys. Pagan Fest on vuodesta 2008 kiertänyt, oikeastaan kiertävä festari enemmän kuin normaali kierto, joka kerää yhteen sellaisia bändejä, joilla on näitä kansanmusiikkivaikutteita ja kansanperinnettä niin kuin sanotuksissa. No hei, ja te saitte tehtävän musaviestissä. Matti Esko lähetti teille sellaisia terveisiä, että tehkää rekkamiehestä folk metal -versio. Joko se on työn alla? On vahvasti työn alla. Tuleeko Matti Esko vierailemaan? Niin, sitä ei ole vielä päätetty. Se on ihan hyvä idea. Se on jonkun örähdyksen voisi tulla sinne vetämään. Joo, ehdottomasti. No hei, musaviesti tietysti jatkuu. Ensi viikolla meillä on tiistaina vieraana täällä loppuaamusta Children of Bodomin
kitaristi, laulaja Aleksi Laiho, legendaarinen mies hänkin. Ja teillä oli joku vähän jännempi terveinen sitten. Joo, Aleksilla on käynyt semmoisia huonoja sattumuksia rundilla, että joskus vuosi pari sitten tipahti bussin yläsängystä ja mursi olkapäänsä, niin meillä on nyt tämmöinen Aleksi Laiho Survival Kit, joka toivottavasti pelastaa hänet tulevilta bussiturmilta. Turvallisen kiertoelämän puolesta. Me ei siis paljasteta vielä, mitä ton laatikon sisällä on. Se siis paljastuu sitten vasta ensi tiistaina. Ja ehkä paljastetaan nyt sen verran, että se on jännän värinen ja isompi kuin mitä toi laatikko antaa ymmärtää. Onko tää hyvä? Kyllä. Hei, oikein mahtavaa ja menestyksekästä kiertuetta teille. Kiitoksia. Kiitos paljon.